Mitä Askiston taverna merkitsee sulle ja kuinka kauan sä oot pyörittänyt tätä? Kohta 16 vuotta täytänyt. Voi kertoa tuhansia tarinoita, surut, hauska jutut. Se nähty kaikki, että voi sanoa, että ihan tuhansia juttuja. Kiva, että toisen moika toinen ja moni vuotta tunne toisen ja lapset tunne mua. Ja suosittelen kaikki perheet, kuka haluaa muuta. Mun mielestä tää ehkä Vantaan paras kylä, mitä voi olla. Voit sä esittää mulle nämä annokset? Totta kai. Tää on meillä pastrami sandwich, uusi annokset. Tää on meidän lihapommi, smash burger, pastrami lihalla, pelkän liha, kunnon liha. Tää on meidän paras suosittu annos, lehtipiivi. Kato koko ajan. 32-senttinen lehtipiivi, kanan rintafileet, rukolapizza ja totta kai special smetana pizza. Mikä on sun lempiasia tässä työssä? Kokkaaminen ja asiakaspalvelu. Mikä on teidän suosituin annos? Lehtipiivi ja pizzat ja nyt uutus rookista smash pastramilla lihapommi. Meillä on isot terassit, kesä tulossa, kesäfiilis. Tervetuloa juomaan, syömään. Tervetuloa Askiston tavernaan.